fare un po' di passo. Kyllä. Joo, yksi pelaaja, joka oli hyökkäinen ikinen pelaaja, tuli kysymys, mä en tiedä, että mitä mä teen siellä. Shankly sanoi, että laita pallon maalle, jutellaan sen jälkeen vaikka. Joo. Aika muokin hallitus, jos on syy.
Thank you.
Loistava ollut, hyvin tuli! Thank you.
Se ei ole päässyt vihertämään, vaikka se maali. Olis sanonut itse, että pudota minuun. Thank you.
Ei, neljäs kymmenes. Nostakaa, nostakaa! Hyvä Sanni! Hyvä sijoittuminen! Tuomari, vaihtaa punainen! Liisa! Thank you.
Kaivoin.